rauhoitu. Se pitää metakka. No niin, elikkä Siurua Juha tuli nuohuamaan uunin meiltä ja ensimmäisenä avataan pellit. Pellit eka auki ja ilmastointi laitetaan kiinni. Joo, ilmastointi onkin pantu jo kiinni. Onko tämä niin leiviuuni ja sauna? Se on leiviuuni ja sitten se toinen on niinkö tuo häkäpelli. Ollaan kaikki auki. Joo. Ja sitten saunasta pitää käydä. No niin, mäpä käyn aukaseen ja tuohon varattu tuhka-astia. Joo. Ja sitten on, no lemmikki on semmonen, että se ei ole vihainen, mutta sekin pitää niinku huomioida. Nää käyn täältä aukaseen. Joo, saunanpelli. Joo, kyllä. Joo, saunanpelti on auki. Mä lähden sitten katolla käymään tuolla Arjan piippu. Joo. Aika kylmä viima on. Niin on. Joo, se lauhtu tuo, pikkusen lauhtu tuo keli, mutta tuli melkoinen tuuli. Joo, ensimmäinen ormi on nuohattu. Saunahormi on vähän likaisempi. Se on tietenkin, kun se on nyt eilen lämmitettiin, niin siellä on hyvää vetoa siellä piipussa. Veto on parempi. Joo. Just oot ite tuulen alapuolella, se tulee naamalle sinne. Se on hyvä, pysyy naama tumman. Kyllä. Muuten saadaan niin vähän rusketusta. Imiä puhtaaksi täältä. Niin, sieltä. Joo, se. Täällä on nämä louhut kierrot tässä. Niin. Lähti. Kuka se ennen lähti? Se voi joskus olla tuoltakin tosiaan tukossa. Täällä on kato nämä fiilit. Niin, nuo sivupikkuluukut. Joo. Saapa tää. Joo, sekin on. Ne käy niin kuumana, että se voi se metalli vähän ellää. Niin, että saa venetä pois sitten. Niin. Kiitos. Toki siinä kattelee, että...
No mä voin laitella takaisin. Meinaatko tää? Pano menneekäs. Meni se siihen. Lämpö vähän heiluttanut. No nää, sehän joskus hohtaa ihan punaisena sieltä. Tuossa on muuten halakikin jo. Joo. Jos haluat, että ei tuu savua sisään. Niin. Ei mut sieltä tuu, kun se on, siellä on alipainen. Mä taas sulla pojat hitsareita. Niin, ja mä hitsaan itekin. Niin. Vois sen käyttää joku kesällä pihalla ja korjata noin halakin. Tarkistaa muutenkin. Tuota se, mulla ainakin itellä alkaa sotkea noita pesuhoneen seiniä. Tuli kato sitä vähän sitä lokia. Joo. Ei tämä. Tämä on kyllä luja. Joo. Lähti se siihen. Katsokko täynnä tohon. Se on yli puoleen välissä. Joo, sen toiselle puolen kerään. Siinä paranee, kiukaan hyötysuhe paranee. Paranee pari. Se meni nyt siihen itestään. Joo. Tuolta on kato kanssa. Joo. Tuolta ja tuo. Se ei vielä aiheuta käyttökieltoa. Ei se vielä, mutta sä huomaat, että jos alkaa tuota, tulee sitä kitkerää hajuako. Niin, niin. Hakkaat löylyä. Kyllä. Tulee tälle sisään. Niin justi se, joo. Sehän silloin kun nakkaa löylyä, niin sehän tekee se, kun se höyry tulee, niin täällä kasvaa tilavuus täällä. Tavallaan ilmatilavuus, niin sehän silloin ei riitä välttämättä tuo hormi. Joo. Tai kun meidän pilti, onko se auki tuo pelti muuten? Ai. Tämä pelti. Onko se kiinni? Olihan se kiinni? On se kiinni. Pitäisikö se pukata kiinni? Minä voin pukata kiinni. Joo, ja sitten katsotaan tämä. Tuolla on sitten leiviuuni. Leiviuuni. Pönyt siellä. Pönyt. Oliko siinä joku villa joskus siinä? On välillä? Joskus ei ollut, mutta ei nyt. Joo. Minä katot poskikanavankin sen. Oliko siellä normaalia enemmän tuota? No ihan sillä, niin kuin yleensä on. Jos hyvä kuivat puut on, niin. Niin, niin. No mä oon yrittänyt kuivattaa. Nyt ei oo kyllä ollut. Katsotko, se on tämmöstä jauhua tullut. Joo. Arkia pitää. Niin just. Joo, vetäisitkö näin emurilla? Joo, mä eka harjaan tämän. Joo. Pannaan sitten osaa siihen. Joo. Tämä on aika hyvää tämmöistä, ei ole semmoista pikiä. Niin just, että hyvin on paljon. Niin. Joo, se on Kaakkuriniemen Matin tekemä uuni. Sehän on tehnyt niin hyviä uuneja, hyvää vetosi. Joo. Se on hyvä tekee uuni. Niin joo. Elikkä se on ihan niin kuin tunnettu juttu, että. Mutta sinäkin sanot sillä, että se tekee hyvät uunit. On se tehdä. Joo. Mä muistan silloin, kun se sanoi, että kaikki pitää olla nuo kanavat niin kuin sillä viimeisen päälle. Niin se on. Kurvit suunnitelma. Niin se on. Mä kävin sillä mökillä nuo, vaan itsekin on nuo. Joo. Itse puhistunut se on valmi. Niin, niin. Minä kävin vaan kattoon. Niin. Joo. Kyllä. Joo. Kova poliitta. Kyllä. Tuohan niin tuo,
Sen poika oli se sen kuuleri sällinen. Joo. Siinä on se sun lapsi. Joo. Tämä on nyt monta uudia. On se varmaan peneen. Se vissiin on tämä nuohoushomma, niin se on luvanvaraista homma. Joo. No. Ja vaikka minäkin nuohoan isoja kattiloita tuolla, mutta että en mä saa merkitynkään mennä. Tässä mä varmaan nuohotan, mutta siitä ei jää sitä merkitystä. Ei, se on laki säätä, että kerran vuodessa. Joo. Jos tulisi jo ja käyty. Joo, kyllä. Onko se sitten se nuohous, se kortisto, onko se semmoinen, että se näkyy, se menee paloviranomaiselle? Joo, ne tarvittaa sinne lähettää. Joo. Onko siellä muuten luukku? Täälläkin on luukku, poskikaan. Joo, täällä on toi. Joo, tämä on vähän tämmönen, tämä leiviuuni on tämmönen vähän kompaktimpi leiviuunitakkasysteemi, että siinä on nuo viistosalla. Se ei vie niin kauheasti tilaa. Joo, näitä ei paljon olekaan tämmöisiä. Joo. Miten siinä Mati ihan omaa itse suunnittelemaan mallia? Varmaa on. Joo. Eli leiviuuni kun tehdään, niin se suunnitellaan sillä, että sinne pääsee harjaan nuo poskikanaat. Yleensä sun on tämmösiä, mutta joihinkin ei pääse vaikka miten. Joo. Joo. Ja se on vähän niin, että miten muurari. Tietenkin se, kun Mattikin on itse ollut nuohoja, niin se varmaan osannut ajatella sen, että saa puhdistettua. Niin. Tää on niitä valmistakkoja semmosia, ettei pysty puhistamaan. Ai jaa, joo. Siinä pitää aukaista, kato semmonen levy ja sitten purkaa sieltä ja pitäis täältä alakautta päästä. Niin just. Ei pystykö imuun. Joo. Miten kun mulla ei ollut tuota villaa tuolla, niinku tuon nuohousluukun takana, siellä on sitä kouraa villaa, niin eikö sitä oo pakko olla? Ei oo pakko. Joo. Se on vaan sen takia ollut tämän lapset tekevät. Että... Niin just, joo. Jos on pieniä lapsia, niin kannattaa villottaa niin. Sinua. Ei se niin kuumaksi tuolla. Joo. Vuoje uskaltaa lämmittää. Vuoje sattuu. Muistaa vaan tilata nuo. Joo. Joo, ei mitään. Sulla käy tuo kortti. Käy se kortti vaan. Joo. Pääskö ne laittaa nuokin pellit kiinni? Ei jähy tuota. Samaa sen laittaa, niin ei jähy tuota. Jähy huusholli. Miten sitten tarkistatko, että onko mitään tuttareita ja
kyllä kierrät. Joo, on kyllä mä näytti katoa. Niin, on. Joo. Meillä on tuossa häkäämittari on. Ja... sitten on makkuuhuoneessa on. Ja... joo. Niin tota on... elikkä... mäpä näytän tuon... täällä on tota... häkämittaria. Oliko sille tuolle häkämittarin asennukselle, että tuo on vissiin ihan oikein? Se on siinä, missä, minkä mittainen ihminen on. Niin joo, naaman korkeudelle. Niin, ja palovarotin kattoon. Palovarotin kattoon. Tässä meillä ei olekaan, mutta sitten makkuuhuoneesta löytyy. Joo. Kyllä se sinne menee se periaatteessa etteisessä on niin samassa tilassa kuitenkin. On tuossa. Tätä. Joo, niin on. Joo, konenurkkakanavalle menneet tämä video. Vähän niinku tämmönen... konenurkka piste. Se on YouTube ja konenurkka. Joo. Se pitää tilata, kun sitä ei. Ei tarvitse tilata, mutta jos tilaa kanavan, niin sitten saat ne ilmoitukset. Jos mulle tulee uusi video. Niin, joo, joo. Kun klikkaa sitä kellon kuvaa, niin... niin. Uusimallinen tuo on ollut joku 60. Se on 60 taitaa olla. Se on tullut tuonne ojelle 68. Joo. Mulla on itsellä palautti 61. Joo. 30. Joo. Sehän on kova peli. Se on tullut kyllä. On ja Lavanetti on hyvä niin mettäsäkö sille. Tota, siinä on hyvä maa. Niin. Tää on näitä isolta viiatista. Joo, niin oliko sulla semmonen isolta viiatista? On se sieltä viiatista. Joo. Siinä hapoi. Tää on sun pelipojallakin. Niin on, joo. 100... sillä on kyllä yksi. 190. Niin. Joo. Niin justiin, se alkaa olla niinku sitä mallia, se 780. Niin. Joo. Sitä pelti... kantikasta peltimallia. Joo. Ne on kysyttyjä vehkeitä sen mallin viiota. Tuo nyt oli alapaviemistä tuolla Lapissa. Joo. Rinkautta. Joo. No. Tai ei nyt ole rattavilla koskaan ole aru. Ei, nehän on semmosia vähän, että ne on lainansa vai ne myyvät sitten seuraava. Periaatteessa se... oikeastaan muuten muutos niin, että raha-arvo on. Joo, eli sulla on 20 vuotta sitten nuohoja. Nuoho. Joo. Nuohoustausta 2004 aloitin. Joo. Kolmesti oot puhunut katolta sanoa. Kolmesti on puhunut. Ei oo käynyt pahemmin. Oot, ei oo, kun tässä tullut vielä olla. Joo. Onko ne sitten, ne on kiinteistöomistajan vastuulla nuo katto? Niin ne on, mutta ihan kaikki välitetään. Joo. Mistä se johtuu, että sä tippuit? No ei ollut kunnon rappusi. Joo, eli noihin pitäisi kiinnittää huomiota, että niin. Jos ne on jotakin lauasta tehtyjä, niin... lahoja ja sitten naru, niin... joo. Joku vanha naru, sehän menee poikki. Niin justiinsa. Joo. Onko se parantunut se turvallisuus, työturvallisuus sitten? No on, kun uusia taloja on paljon. Joo. Ei noissa vanhoissa ole vieläkään kaikissa. Joo. Eli siinä on tota firman nimi ja puhelinnumero. Ja toimii tässä Oulu-seudulla. Joo, tässä on ympäristössä. Joo, kyllä. Oulu ympäristössä. Niin mä kävän katsoa sitä viiattia. Viiatti on kyllä niin lumeen alla, että... toisen tuohon, kun... tästä pääsee hyvin pukkaamaan.